Hyvä. Se on hyvän kokoinen. Kato. Nyt on iso, nyt on iso. Se on vitosen kala. Vitosen kala. No jännän värin. Ei jaksa Samuli nostaa, niin iso. Vähän kuin 7, 8. Nyt punnitaan se. No niin, se oli se syöntiikkuna. No kyllä. No miltäs nyt tuntuu? Helpottaa. Ihan helvetin helpottunut. Se maata ensin.